vastaa. Sen jälkeen Erving tulee liimaamaan siirto laukaus viivasta. Se menee kuitenkin ohi. Mutta mä olin takaa sitten sieltä ihmeellisellä pompulla. 4.21 ja Keupa tekee, kun tekeekin se ensimmäisen maalin. Tärkeä maali, tärkeä maali. Erittäin tärkeä maali. Onko se nyt sitten Maasalo? Kapteeni Maasalo. Mörsky, joka sen tekee. Viivasta painui laukaus ohi. Sen jälkeen se kuitenkin tulee pelattavaksi maali eteen. Sieltä Maasalo sen lyö pienestä kulmasta ja kyllä se piti Saikkosen ottaa kiinni. Antinaho. Keskelle yrittää siellä Mäkitalo kääntyä, mutta ei mahdu. Akatemia hakee ykkösviisikkoa sinne sisälle. Laukaus maalille ja se heilahtaa sisään. JYP Akatemia tasoittaa 7.56. Pienestä kulmasta menee, onko se sitten Mäkitalo? Jere Mäkitalo, joka tuon maalin tekee. Kyllä se siltä näyttäisi. Se on Mäkitalolle kauden toinen maali. Ja toinen maali myös Mestisuralla siellä vielä. Etu yläkulma heilahtaa. Ja jos oli Saikkosella parannettavaa tuossa ensimmäisessä maalissa toisessa päässä, niin veikkaa, että Pitkänenkään ei aivan tyytyväinen ole. Vai tuleeko se nyt maskista ehkä sitten? Oli siinä maskia, mutta vähän. Ja paha veto. En päädyssä ja nyt vähän laidatkin alkavat jo ryskyä. Tämä on hyvä merkki tälle pelille. Pietiläinen heittää maalille ja se uppoaa sisään. Pitkänen ei näe tuota kiekkoa lainkaan ja se on Petrus Pietiläisen Mestisuran ensimmäinen maali ja se tulee kyllä äärimmäisen tärkeään paikkaan. Viivasta puolihuolimaton heitto. Pitkänen on perhosasennossa siellä avuttamana. Kiekko painuu. Maskin takaa kyllä Pitkänen oli. Ei näe kiekkoa ollenkaan. Voimaton. Siinä nähdään vielä kiekko viivaan Pietiläiselle. Sieltä Lehtonen maalille ja noin. Ei, aivan viime hetkellä näkee kiekon. Inhottava tilanne Pitkäselle, hän ei näe tuota. Ja hyvä maski. Tarkkanen siinä pitämässä. Pieneen menee. Akatemia pystyy jäähyttömästi, rikkeettömästi puolustamaan tuota keskustaa nyt tällä hetkellä. Ei ole vielä yhtään ylivoimapeliä päässyt Keupa tänään kokeilemaan. Keupan liike tuolla hyökkäyspäässä on nyt hiukan tyrehtynyt, että se on vähän puuroutunut koko homma. Keskelle heitto ja se on etu yläkulmassa. Arttu Likola iskee. Taisi olla vähän vahinko toi veto, mutta hyvä paikka mitään pois ottamatta. Aikamoinen lirppi tulee sieltä ja etu yläkulmaan se sitten lopulta menee. Hyvä kääntö. Paineistus oli toisessa päässä Keupa ykköselle ja Keupa ykkönen joutuu sitten puolustamaan omaa päähän eikä onnistu sitä tekemään, vaan Akatemia kakkosviisikko iskee kyllä tärkeän maalin näissä 33-33. Siinä nähdään vielä Salonen toimittaa päätyyn, siellä on Lehtonen, Hyvärinen ahdistaa häntä. Klairoilta karkaa Likola siihen maali eteen ja se osuu vähän Olli Tervon jalkaan nähdäkseni ja siitä ottaa jonkun ihmeellisen kumura kierteen yhtä kaikki. Kiekko on pussissa kolmannen kerran tänään. 5, ensimmäinen ylivoima. Sinne tulee Koivistoinen, Koski, Simon Taival ja Clairö nyt toisena viivamiehenä, joten neljällä hyökkäillä. Roni Sevänen ainoa puolustaja. Koivistoinen. Simon Taival maali edessä. Kyllä, Koivistoinen näpsäyttää hienon laukauksen takakulmaan. Saikkonen on voimaton ja siitä tulee se tärkeä kavennus, mitä Keupa varmasti halusi. Salosen kakkonen kossautuu. 34. Se nyt ei toista. Paljon kerro kuitenkaan Keupa ylivoimasta, että sitä ei kauaa nähty. Että, mutta hyvä veto. Mielenkiintoinen ketjukoostumus. Että. Kyllä, siitä lähtee laukaus. Puolustaja taitaa olla Niku jaloista ja Saikkonen ei ehdi sitä torjua. Tuuletuksesta näkee, että Koivistoiselle maistuu. Ykkösviisikko Keupalla siellä jäällä ja Akatemia pääsee maalin edestä. Olin juuri sanomassa, että Akatemian ykkösviisikko on siellä Keupan ykköstä vastaan. Pitkäsen puikoista kiekko liruu maalin eteen. Siinä on Taavitiellä paikalla ja tuosta olisi jopa meikäläinen osunut puitten väliin ajassa 53-28. Taavi Tiala iskee. Se on kauden 5. maali, joten myös Tiala nousee Likolan tavoin 5. maaliin ja vähän vetää Niemisen naamaa miettelijäksi. Siinä vielä Mäkitalo ampuu ja oman pelaajan Seväsen mailasta menee kiekko Pitkäsen puikkoihin. Puikkojen kautta sitten maali eteen.